se on moro. Pari tuntiahan siinä meni, vaikka tietokoneasentajakin kävi siinä välillä säätämässä mun näytöohjainta, kun se oli ollut huollossa. Nyt siellä on noin. Kolme kuutioa, Narakun V2 nokka, täytyy lähteä testaamaan, miten se kulkee, että saa sitten taas laitettua isompia osia kiinni, kun niitä tulee. Mutta tää on helppo homma ja pikku homma, se mukava tehdä tässä. 4 kaljaa vaan meni. Sen verran se kesti se remontti, vajaa pari tuntia. Se on moro.